Mie on Antti-Emeli Ahtilinna, Kitteeltä kotosi, 25-vuotias, entinen jalkapalloilija, nykyään pikajuoksija. Urheilu on aina sanotaanko 3-4-vuotiaasta lähtien ja huolimatta siitä, että on nimenomaan dysmelia-urheilija, eli multa puuttuu siis puolet oikeasta kädestä, niin on harrastanut aika paljon erilaisia lajeja nuoruudessa. On käynyt pelaa salibändiä, käynyt kokeile ammuntaa, judoa, pelannut lätkää 3 vuotta jopa, mutta jalkapallo on vienyt mulla sitten ehkä suurimman osan mun nuoruudesta aikaa niin sanotusti. No minä on tavallaan urheilijasuvusta, äiti on ollut yleisurheilija ennen, isä on ollut hiihtäjä, hiihtosuunnistaja ja en ole ollut jalkapalloilija ja tavallaan urheilu on liikkunut ehkä niin sanotusti veressä, niin sitten jalkapallo on ollut ehkä sitten semmoinen itsestäänselvyys itsellekin. Mä oon katsonut tavallaan enoa vähän ylöspäin silleen, ja jalkapallossa on kokenut olemani ihan hyvä pelaamaan sitä lajia, niin ollut semmoinen, että kun pärjää jossain, niin sitten on tykännyt myös harrastaa ja se on sitten ehkä ollut se pääsyy siinä. Tälleen jälkiviisaana vähän vanhempana ajatellut sitä, että kun on ollut konkreettisesti erilainen nuorten ja lasten joukossa, niin mulla on ehkä ollut sit se joukkuelaji nimenomaan sit sellainen, että sieltä on saanut sitä yhteisöllisyyden fiilistä ja sit niitä kavereita, joukkuekavereita, mitkä sitten on ollut myös vapaa-ajallekin sitten ystäviä ja on sitten saanut sen fiiliksen siitä, kun on tullut sitten pelattu eri joukkueissakin sitten, niin meininki siellä pukkarissa ja sitten siellä jalkapallokentällä, että se haluaa myös näyttää muille sitten, että vaikka näyttäisi jollain tavalla erilaiselta se toiminta, mitä se pystyy tavallaan suoriutumaan niissä asioissa, niin se pystyy tekemään ne asiat jopa paremmin kuin ne sitten niin sanotut terveet ihmiset tai nuoret, mutta sillä just näyttää omalla asenteella on pystynyt osoittamaan sitten kaikille, että on niin sanottuja rajoitteita, että sieltä saa sitä tukeakin myös ja niitä fiiliksiä, että hei vau, että sä pystyt tekemään tommosia asioita huolimatta erilaisuudesta. Me nyt on 25-vuotias ja me valmistuin lukiossa 2018 talvella. Siinä oli muutama mutka tullut sitten valmennuksen kanssa tai vähän mennyt sukset ristiin. Ja nuoruudessakin sitten oli vähän silleen, että ehkä myös vähän isäkin oli vähän mietti sitä, että joukkueurheilu on vähän silleen, että sieltä on hankalaa päästä eteenpäin ja sun pitää erityisesti erottua joukosta ja näin. Että mulla olisi mahdollisuuksia ehkä yrittää koskin yksilölajissa, muun muassa vaikka juoksussa, koska juoksu on ollut mulle tosi vahva ominaisuus. Sitten tuolla jalkapallossakin, että on ollut nopeutta ja sitä kestävyyttä. Että siitä tuli sitten kuitenkin pelattua. Siinä yksi välivuosi oli loukkaantumisen ja sitten koronan takia tietenkin ja mulla tuli tosi paljon ylipainoa, että sitä painoa oli joku 106 kiloa jossain vaiheessa. Se on kaikki saatu nyt pois. Mutta sitten ajat muuttuu ja elämässä tulee paljon muutoksia. Tulee esimerkiksi uusi koulu, työasiat ja oma ura, mitä rupeaa miettimään sitten. Niin joukkuelajit on vähän sit sellaiset, että ne ei välttämättä mahu siihen arkeen, että kun piti miettiä sitten, että kun sä et voi vaikuttaa treeniaikatauluihin ja sitten näki vähän myös sen, että me tein todella paljon töitä sen eteen, että saisin peliaikaa, että mä treenasin 70% mun vapaa-ajasta vielä treenin lisäksi. Mulla on ollut asento, olisin se kovin jätkä sillä kentällä ja sain joukkuekaveriltakin paljon palautetta, että ihmettä, että minkä takia en saa peliaikaa. Ja sitten mulla meni vähän makuu siihen ja lopetin viime vuoden syksyllä ja sitten mietin, että en halua lopettaa urheilua kuitenkaan. Että kävin salilla tosi paljon perusvoimatreeniä tekemässä, mutta mä haluaisin sen lajin nyt kuitenkin. Ja sitten otin yhteyttä Paralympiakomitean Mikko Peltoseen. Hän sanoi, että hei, tuu käymään Pajulahdessa tammikuussa on Para-SM-hallikisat, niin mä kävin siellä luokittelussa pikamatkoilla. Totta kai kävin juoksia 100 ja 200 ja loppu onkin historia, että siinä lajissa ollaan pysytty sitten näin 9 kuukautta ja enkä tule varmaan nyt tästä lähtemäänkään vähän aikaa mihinkään. Totta kai kaikki on erilaista. Se, että olet tottunut siihen, kun olet joukkueessa ja valmennus on ihan täysin eri siihen verrattuna, mitä se sitten on yksilöurheilijana. Että se huomio, mitä sitten sai valmentajalta, niin oli pikkasen semmoista overwhelming. Mutta kuitenkin tykkäsin sitä tosi paljon, että se fiilis siitä, että hei oikeasti nyt saa henkilökohtaista valmennusta ja se huomio on tosi kiva saada silleen, että kun tietää sen kuitenkin, että on tavoitteet urheilijana huolimatta lajista, niin haluan kilpailla ja on tosi kilpailuhenkinenkin, niin saa ne eväät sit siihen omaan kehittymiseen mahdollisimman optimaalisesti, niin musta oli tosi mukava. Sieltä nähdään ja tasaisesti hyvin lähtee jokaisella oma juoksu käyntiin. Antti Ahtilinna tässä. Kun on T47 luokan juoksija, niin Suomessa ei kilpailu hirveästi ole, mutta kun mennään kansainvälisesti juoksemaan, niin sit se taso on todella kova. Se, että sieltä annetaan pikkasen sitä ideaa silleen, että hei, että susta on oikeasti potentiaalia juoksemaan kansainvälisesti, mahdollisesti myös paralympialaisissa. Totta kai se motivoi ja
antaa niin kuin energiaa siihen, että nyt on löytynyt se tie, että mahdollisesti pystyn niin kuin tätä kautta menestymään myös urheilijana, mikä on ollut pienestä pitäen mulle aina se pohjimmainen unelma saada nimeä tuotua esille sitten urheilun kautta. Tavoitteet on tietenkin just kovempaa. Et se on ehkä se pohjimmainen ja pitkällä tähtäimellä tavoitteena on totta kai lähteä sinne arvokisoihin, paralympialaisiin ja sinne ihan turhan takia lähdetään alkueriin juoksemaan, vaan siellä tavoitellaan sitten myös sitä finaalipaikkaa vähintään. Ja mitalihan sieltä olisi hieno tuoda Suomeen myös. 13.18, Eetu Kuisma 13.21. Niin kuin sanoin, että kun on ollut aina urheilija, niin mulla on ollut aina takaraivossa se, että mä haluan näyttää ihmisille sen, että siellä pystyt ihan mihin vaan. Ja mä ajattelen, että vaikka mulla puuttuu toinen käsi, niin se ei mulle ole rajoite. Se saattaa olla hidaste, mutta hidastet on tehty ylitettäviksi ja voitettaviksi. Se pohjimmainen motivaatio mulla tulee siitä, että haluan näyttää ihan kaikille, ketkä kokee olevansa niin kuin erilaisia. Että jos haluaa harrastaa urheilua, niin sä pystyt siihen ja sulla on tarvittavat apuvälineet ja tukiverkosto siihen. Koittaa tuoda vertaistukea niin kuin niille ihmisille, ketkä sitä tarvitsee. Koitan olla semmoinen esimerkki näissä tilanteissa. Palaute on ollut todella positiivista ja se on hienoa kuulla. Ja se, että ihmiset on kiinnostuneita siitä myös omasta mun tarinasta tavallaan. Se on ollut tosi siistiä kuulla ja tavoitteena totta kai on nostettaa paraurheilua Suomessa. Sitä ei tarpeeksi suurella mittapuulla kuitenkaan tuo esille, niin omalla duunilla tuolla radalla, treenikentillä, sosiaalisessa mediassa, niin koitan tuoda esille että ollaan yhtä kovia kuin kaikki muutkin. Los Angelesin paralympialaiset kyllä herättää paljon tunteita itsessä, että jos on niin kuin mahdollista päästä sinne, se asema, että niin kuin sinä edustat Suomea tässä lajissa tai urheilussa, sinä edustat ryhmää omassa yhteiskunnassa, niin se herättää todella paljon jännittäviä fiiliksiä totta kai, mutta enimmäkseen positiivisia, että sä oot tehnyt sen työn sen suhteen, että sä oot päässyt siihen tilanteeseen, niin sitä ehkä enemmän syleilee sitä tilannetta kuin sitten ajattelee millään tavalla negatiivisesti. Sitä välillä ajattelee kyllä, että niin kuin ihmisillä on odotuksia sinun kohtaan. Minä itse olen asettanut ne odotukset itselleni ja sitten mun tulee elää niin kuin niiden mukaan. Ja siinä on ne paineet tietenkin koko ajan harteilla, mutta minä ajattelen just silleen, että mikään ei ole niin kuin mahdotonta, että nämä on ihan saavutettavissa, kun jaksaa tehdä töitä tarpeeksi eteen ja jatkuvasti 110%. Muistaa vaan levätäkin välillä. Nähdään paralympialaisissa.